Tämähän on kaiken kaikkiaan ihan helvetin mutkainen tie, että vetele ihan omies. Niin jo. Loivaa vasenta. Sinne vaan. Ja päästä vähän tiukempaa oikeeta. Sinne vaan jo. Ja vasuri kiertää. Ja vedolla jo. Ja oikeeta. Ja vasenta loivalta näyttää, mutta en tiedä. Pitkänä jatkuu samanlaisena ja oikein loiva perää. Sitten vähän kiristyy. Pitkänä jatkuu yli. Ja vasuria perää. Saman näköisenä lähtee ja aukeaa. Vasen ja tiukempi oikein sitten. Ja sinne jo. Ja vasenta ylös. Loiva alku. Loivana jatkuu vielä ja aukeaa yli. Oikeeta ja vasenta loivaa. Sitä te oikeeta ehkä vähän enemmän. Huomio ja yllättävän oikee. Eli kasan taakse yllättävän oikee. Ja vasen perään sinne. Oikeeta jatkuu. Ja vasenta lähtee loivana. Ylös oikea ja vasen perään. En tiedä kuinka paljon. Pitkänä kiertää. 3 rajaveto. Ja sinne yli vaan. Hyvä. Ja loivaa oikeeta ja vähän. Napsun ehkä kiristyy linjan mukaan tonne. Vasenta. No ja oikea ja onko sit vasen perään? Oh. Hyvä vasenta ja sitten oikeeta. Varmaan tuon sähkölinjan mukaan menee. Joo, ja vasen ja oikea ja... Sitten en tiedä. Ehkä loiva vasen ja oikea. Ja suoraan yli. Ja vasenta lähtee. Pitkänä samanlaisena menee ja oikea perään. Sitten osaa sanoa. Oikein linjan mukaan varmaan. Ja vasenta pitkää loivaa. Ja samannäköisenä menisi ja oikea perään. Laaja suoraan yli oikeasta laajasta ja vasenta. Sinne vaan. Hetken menee suoraan sitten tii. Voi kääntyäkin, että kato vaan. Ja vasenta. Ja oikea loiva ja oikea ja vasen jatkuu sitten. Sinne jo. Ja loivana jatkuu ali ja mielestäni tiukempi vasen ehkä tuolla. Ja loivana vielä ja en tiedä. Kääntyy. Hyvä. Ja vasenta. Ja vähän kiristyy. Varo. Oi vittu, en minkälaista varausta. Oikea perään. Vasen ja en tiedä yhtään. Vasemmasta laajasta menee, mutta mihinkä lähtee. Oikealle ja vähän oikea ja vasen. Vasen korjaan. Näytti. Ja vasenta lisää. Käännä vielä. Aja.